Tervetuloa kyllä mun nimi Älmiksi ja mä oon vaihtanut mun skinin. Mä oon korjannut sen. Ja ei tässä on nyt niin. Niin mä pelaan Hunger Gamesia. Tänään yksin. Ja yritän onnistua. Jos en onnistu, niin en nuppaa. Jos en onnistu edes deathmatchiin, niin en nuppaa. No, mä sain koko chestin. Korjaan. En saanut koko chestia, mutta ihan melkein. Tätä ei kukaan Toivottavasti tää ei osunut. Osuisi, kun mä meinasin heittää tämän. Miksi mä nyt sen tekisin? Ai. Lagipiikki. Se otti noi chestit. Meni tästä alas. Joo hei. Tää on tietenkin otettu, koska se oli siellä. Aina kaikki mun paikat pitää varastaa. Mulla meni nyt tosi huonosti. En saanut edes sitä armoria. No sitä pikkuarmoria siitä alusta. Näin. Okei, kyllä tosta pääsee jo helposti, jos ei oo maailman lokaavin tietokone eikä osaa sprinttaa. Juu, se on ainoa tapa, miten ei niinku pääse tosta. Koska jos oikeesti joku ei osaa parkouraa edes ton verran, niin kyllä mä sanoisin, että se on vähän niinku huono tulos, eikä tuolla ollutkaan justiin. Katoin! Huonot silmät tällaisilla nuorilla. Ja ei ole otettu. Ehkä se olikin, mutta ei ollut välitetty. Tästä perunasta ja tästä. Voisiko tää olla mitään? Ei. Nyt oikeesti menee todella huonosti. Mulla on puukirves. Yleensä pitäisi olla tässä vaiheessa. Noniin. Just kun pääsin sanomasta, niin mä saan tämän paikan kokonaan itselleni luutattavaksi. Missä sen sisäänkäynti on? Ellei tätä ole luutattu tietenkin. Ja jos siellä sisäänkäynti, ja sitten haavaan. Nyt enhän mä ja sieltä sain tällaisen. Otetaan vähän. Ei. Ai. Okei. Ai. Ja tosiaan mä oon uuden mikin. Se on jo vanha juttu, mutta en ottanut siitä videoida. Jos mä olisin tehnyt siitä boombox-videon, niin olisin ollut nolla mun mielestä. Supplydroppi tulee. Mä en kyllä mene sinne näillä kavoilla. Ai! Mä en huomannut tota. Au! Nää välillä vähän bugaa nää. Fairit. Oho. Miksi mä tein tän? Ihan hyvin menee. Arkku. Tosissas. Nämä mä otan päälle ja tämän mä heitän laavaan. Kohta oikeesti. Ai se kuoli laavaan. Ajattelin, että kuoli. Se on kyllä hyvä tapa löytää ihminen, kun se pieksee sun koiraa.
koirathan pitää juuri tuollaista ääntä. Oikeesti, onko tää oikeesti ihan täysin väärä paikka? Taitaa olla. Ei nyt tarvi ulvoa noin paljon. Joskus nämä koirat on ärsyttäviä. Siis tässä Minecraftin ihmeellisessä maailmassa. Otetaan toi. No, saatiin sieltä puumiekka. No, kivikirves, mutta sama asia. Eli nyt jos joku tulee, niin mä oon kuollut. Ja... Oho. Tämä en mennytkaan huomada. Tänä en huomannutkaan siinä vaiheessa, kun mä tästä oljin ohitse. Täällähän on paljon syystä. Ei mitään. Tällainen. Ei mitään. Tuolla on ihminen. Eiks mä käydä? En mä ota riski. Kumminkin se on luutettu, koska tossa oli toi ruumis. Koska tossa on raja. Raja lasta, mä en tykkää. Tämmönen Cubstrike. Mikä nyt onkaan? Joo, onks toi spawni? Tää ei rendonnu. Mä luulin, että oli joku random paikka. With archery. No, nice. Aina toi koira pelästyttää mut. Pelästyttää minua. Tätä! Ai jaa, ne refillas. Jaha. Oh man. Mä saan tästä paremman nyt. Oh. Ai hyvin meni. Sitten täytyy... Ai jaa, näin. 62 blokkia tonne päin. Itse asiassa toi on ihan yhtä hyvä kuin tää. Missä se on nyt? 101. No. Nice. Supplydroppi tulee. Minä 4. Saan tähän. Okei. Otetaan tää chesti vielä tästä. Nice. Tähän jäädään katsomaan. Älä nyt siihen tuu. Tuu tänne. Tuu siihen niin. Okei. Joo, musta tuntuu, että on kuollut. Mun koira on komboilla. Se voitti, mä olin toka. No, nice, GG. Mulla vähän lakas tässä lopussa, kun toi supplydroppi tuli samalla. Joo, mut kiitos kaikille, ketkä katsoivat tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, tiedätte mitä tehdä. Ja no, pitkästä aikaa tuli videota. Toivottavasti tykkäätte mun uudesta skinistä, että se on vähän... Tai toivottavasti tykkäätte, että sitä on paranneltu. Ja ei mulla muuta, et... No ehkä... En mä oon varma. No tämän varmaan kyllä oppaan, että... Seuraavaksi on